Ladamäen täältä Tekumse Power-tiimistä. Terve. Tänään olemme muuntaneet Tekumset moottorin yksiakselisesta kaksiakseliseksi. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä on ollut alun perin tässä hihlapyörä, joka pyörii näin päin. Ja lumilinko tarvitsee kaksi akselia, jossa toinen pyörii toiseen suuntaan. Joten me joudumme hitsaamaan nokka-akselin jatkoksi tuommoisen 5 sentin akselinpätkän suoraan. Näin. Tämähän on kotioloissa hitsattu todella suoraan ja se ei vipata ollenkaan. Tähän saamme siis toisen hihlapyörän, joka pyörii näin päin. Ja tämä pyörii näin päin itse kitarullalle ja tämä menee eteenpäin siirtyvälle vaihteistopyöräsysteemille. Ja tässähän ei alun perin ollut reikää tässä, vaan tämä oli umpinainen. Me joudumme praamaan reijän tuohon. Se näyttää tältä puolelta. Ja porasin voitelureikiä sekä tuonne sekä tuonne, jotta nokka-akseli saa tarvittavan voitelun. Ja Stefalle joudumme kairaamaan kolon noin, joka menee sitten tuonne. Eli yksiakselisesta voi saada kaksiakselisen tekemällä itse jatkopalan tai hankkimalla jostakin Tekumsetin moottorista tällaisen nokka-akselin, jota minulla ei kuitenkaan nyt ollut. Joten teimme sen itse. Näin.